Tuollahan se ottaa ihan taivaisiin se, kun kamera. Sä oot taivasta kuvannut koko ajan. Luulin päässeensä pois kamerasta, mutta kamera menikin veden alle. Osoittiko se tosiaan taivas? No se oli vähän sinne sun tänne. Se on vähän vinossa sulla, mutta no joo, se on kyllä hieno. Eihän sinun ääntä pysty ottaa. Mitä? Ettei se ei vaikuta, että vaikka se sukellat, että... Ei se sieltä ääntä ota. No ei tietenkään. Eihän se pinnan alla voi ääntä ottaa. Otetaan semmonen, että kaikki seisoo nyt tässä aika korkealla. Semmonen, Joo, Heikki yhteiskuva. tekee ympäri ämpäri. Joo, missä me ollaan? Tässä on aika korkea. Tässä pääsee tosi korkealle. Oho. Sitten otetaan sillain, että ollaan kaikki kyykyssä, jotka nostaa vuorotellen. Joo, sekin on hyvä. Ai mitä? Kaikki yhdessä veden alla nostaa yhtäkkiä ylös. Nostaa vuorotellen ylös. Niin sekin voisi olla. Toinen otos, please. No. Ohjaaja. Että vuorotellen alas, kaikki on alhaalla ja vuorotellen noustaan ylös. Joo. Tai sitten kaikki kerralla alas ja kaikki noustaan ylös. Joo. Kuinka päin? Ollaan niin kauan alhaalla, kun pystytään ja sitten vasta noustaan. Joo, okei. Mä en ainakaan voi sukeltaa. No mutta ai niin kuin sulla on silmäksi. Ja tää. Mutta mä oon sillä kyykyssä. No joo, okei. No niin, mitä me tehdään ekana? 1, 2, 3 alas. No niin. Nousee väkisin. Ei tainnut tulla mitään taideteosta. Täytyy tulla joku kahva, että pitää Hei, nyt heilutetaan varpailla. Joo, hei. Nyt heilutetaan varpailla. Hei. tää on niinku vesi. Uimahalli vesi. Heilutetaan. Postutetaan. Tiukkaa käy siellä vesijumppa. Joo, sitten nyrkkeillään. Mutta tää on ihan tällainen istuva syvyys tälläkin. Mä istun nyt täällä pohjassa. Ei voi olla tossa. Joo. Sinnehän täytyy siinä. tulla. Hei, kippis, salute. Ai hyvä. Ja mansikka päälle, niin johan jäi. Mä panin ne tonne varjoon. Se on hyvä. Niin, tähän toki. Oi. Koska sehän oli vähän sellainen niin anarkisti-meininki muutenkin alun perin. Niin, että mites nyt tästä Että miten nyt sitten on tullut niin liiansvastutus, siinä on eksynyt joku, joka ei ymmärtänyt tätä Niin kieltä. aivan, joo. Niin, että sen olisi pitänyt jäädä pois. Niin. Niin, antaa Niin, miksi tämä menee semmoiseen paikkaan? No, tässä oli argumenttina, että kun lapsetkin näki, että ihminen oli alasti. Apua, eikö ne vielä? Nyt kaikki pois. Muistojen puuta, Niin. koska siis en mä jaksa enää. Joo. Katsotaan kauanko kestää unohtaa. Sirkan ilmeestä näkee heti. Mistä sen näkee? Siinä on semmoinen pikkuhyn päällä niin kauan kun se poseeraa. Sitten jossain kohtaa se unohtaa. Joo. Kankaan päästä tuuliotista. Mikä sen tuli sen keltaisen kukan nimi? En mä muista. Mikä siinä oli? Keltainen peränä. Semmoista käytiin Anjeli johti pitkään aikaa. Jotenkin kukoisti vielä. Eikö se ole? Mihin se on?
sitä, että syksyllä sinne laitetaan siemeniä, niin silloinhan näkyy. Niin,